Seuraavaksi siirrytään kertosäkeistöön. Se on 4 kasin pituinen ja lähtee liikkeellä tonne oikealle. Askel, 2, kädet yhteen ja avaus. 5, 6, 7, 8. Joustot oikea, vasen ja tupla. 4 ja vasen puoli, 6 ja se ja 8. Muista käyttää ylävartaloa. Tulee tasahypyt. Oikealle, 2 ja vasen, oikea. Sama vasemmalle, 5, 6, 7, 8. Vartalon rullaus oikea, vasen, käsi mukaan ja pieni hypähdys. Sama vasemmalle, 5, 6, se ja ka. Kokeillaan sama musiikilla. Ja lähtee oikealle. 1, 2, 3. Sama vasemmalle. Ja jousto 2, tupla. Vasen puoli sama. Ja hypyt. Tupla. Ja sama toinen puoli. Vartalo rullaus, käsi mukaan. Ja sama vasemmalle. Hyvä kiertää, olitsi nuori tai tien päässä. Laiteta, hyvä kiertää. Mä huudan niin, et kaikki tietää. La la